Terve taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään vähän tämmöistä erilaista settiä ollaan täällä mun kaveri Tonin residenssissä ja ollaan sitten päätetty, että tehtäisiin tämmöinen Double Bill-katselupäivä ja sitten siitä sitten vähän videoa kanssa tiskiin. Meillä olisi käsittelyssä kaksi tällaista urpokomedian meidän molempien kaksi isoa suosikkia. Nuija ja Tosi Nuija ja Step Brothers. Onko sulla jotain vapaata sanaa alkuun näistä, mitä no, tulee mieleen? Jätetään ne osuvimmat kommentit tuonne katselun jälkeen, mutta siis niin kuin sanoitkin, niin ihan omia suosikkeja molemmat, että varsinkin Nuija ja Tosi Nuija, niin on todella rakas nostalginen suhde. Että... On, sama juttu. Ja siis tämähän, mehän ollaan puhuttu tästä melkein siitä ajasta, kun mä kanavan perustanut, että melkein 3 vuotta, että koska nämä on molemmat meille tosi tärkeitä komedialeffoja, niin että näistä puhuisi joskus, ja tänään se päivä on sitten koittanut. Mitähän näistä nyt voi sanoa sen ihmeemmin, että Nuija Tosi Nuija vuonna 94 Farrellin veljeste ohjaama leffa Jim Carrey ja Jeff Daniels. Tää katsotaan viimeisenä, koska tähän meillä on ehkä semmoinen vielä nostalgisempi ja pidempi suhde. Vähän enemmän sanottavaa kuin niin, ja sitten Step Brothers on sitten Adam McCain ohjaama, missä Will Ferrell ja John C. Reilly. Hyvin samanhenkinen tämmönen mieslapsi-urpo-komedia. Niin, tää me katsotaan tähän alkuun. Tää on aika samassa hengessä mun mielestä loppujen lopuksi Nuija ja Tosi Nuija. Mut tietysti vähän semmosia nyanssieroja jonkin verran, mutta nää on mun mielestä hyvä Double Bill, ja eiköhän me lähetä Step Brothersia tästä pikkuhiljaa katsomaan, ja onks jotain tällaista odotuksia, mitä Step Brothersia tai muuta mielessä? Ei se nyt kyllä tiedä, mitä on tulossa, minä saan, mutta se on ihan mielenkiintoista, että tuota en ole nähnyt läskään niin monta kertaa kuin Nuija ja Tosi Nuija, että kuinka hyvin toi toimii vielä, mitenhän nyt tulisi 4.5. katsoa. Joo, sama jotain sitä luokkaa, että mielenkiintoista nähdä, että onko vieläkin ihan yhtä hauska. Joo, ja mulla on viime kattelusta on jo kerennyt ehkä se 4-5 vuotta ainakin vielä. Joo, sama. Saa nähdä tästä näin, mutta kyllä hauskaa varmasti tulee ainakin jossain määrin olemaan, joten pistetään leffa pyöriin ja heitetään läpät sen jälkeen eetteriin. No niin, terve ja katsottiin tässä nyt sitten Step Brothers-elokuva, eli Velipuolet nimellä tunnetaan. Katsottiin tästä nyt sitten toi teatteriversio, joka molemmille on huomattavasti tutumpi. Huomattiin tossa, että Blu-rayilla olisi joku tämmönen extended cutti sitten kanssa, mutta ei oo... Mulle ei mitään hajua, mitä siinä. Tuskin on mitään hirveästi erilaista. Niin, tuli vähän yllätyksenä meille kummallekin, että sellainenkin tässä nyt oli, mutta päätettiin nyt tuolla teatteriversio, kun se on se tutumpi kummallekin tässä, näin. Mitkä se on päällimmäiset fiilikset Step Brothersista? No kyllä toi vieläkin toimii helvetin hyvin, että kyllä tosta vähän ehkä huomasi, kun toi on ehkä joku 5.-6. katselu, että muistaa aika silleen ulkoa, että ne läpät ja kaikki sillä lailla, että ei se nyt silleen ihan yhtä paljon nyt naurata enää kuin ekoilla kerralla, mutta niinhän se nyt on komedioiden suhteen lähestulkoon aina. Mutta siis on toi nyt vieläkin niin tässä omassa laissaan niin ihan niin kuin huipputeoksi. Joo, ja siis kyllähän tässä on niinku noita quotattavia läppiä ja siis sellaista niinku, hyviä hetkiä tosi paljon. Kyllä tässä ehkä tiettyä semmoista epätasapainoisuutta ehkä jossain määrin sille, että se ei koko ajan ei ole semmoista mun mielestä tasasta. Joo, tämä ei, vähän niin kuin aika monessa komediassa on mun mielestä, että tämä ei ihan täysin kanna siihen loppuun saakka. Ei se ihan niin paha ole se kontrasti niin kuin monissa komediassa, että se alku on helvetin hauskaa, sitten loppuu ihan jotain turhan draamapaskaa, eikä nauta yhtään. Mutta on tässäkin vähän semmoista pientä, just se niin kuin lopun laulu, ja niin se ehkä ihan... Otetaan tuossa vähän taaksepäin sen verran, että niille, ketkä ei tiedä, mistä leffa kertoo, niin siis tässä on... Velipuolet, siis noi Will Ferrellin esittämä Brennan ja sitten John C. Reillyn esittämä Dale, niin niiden mutsi ja faija menee naimisiin ja sitten nämä päätyy saman katon alle asumaan, koska molemmathan on tämmöisiä aikamiespoikia, päälle nelikymppisiä ukkoja. Tai melkein neljäkymppisiä, tai 39 taisi olla. Joo. Et ne asuu sitten edelleen vanhempien luona ja ei ole sitten kokenut tätä itsenäistymistä vielä ajankohtaiseksi tai niin kuin muuten, että vähän tämmöisiä. Ja molemmat myös äärimmäisen niin kuin pilalle hemmoteltuja tässä. Kiukotellaan, kun on Shark Week menossa, laitetaan telkkari pois päältä ja viedään se johonkin vitu kassakaappiin se kaukasääri ja sitten huudetaan. Joo. Tämän tason meininkiä. Joo, ja periaatteessa tässä leffassa
tarinalinja nyt tässä ei ole niin hirveän kristallikirkas. Tämähän on periaatteessa vähän niin kuin tämä setappi, se, että on kaksi tällaista jätkää, niin se niin kuin on enemmänkin semmoinen, minkä ympärille kaikki niin, juttuja. Sitten katsotaan vaan, mitä tapahtuu, kun kaksi urpaa laitetaan yhteen. Ja periaatteessa aika monienkin komedioiden tällaisen kaavan mukaan, niin tässäkin on aluksi, ne ei tule toimeen keskenään, ja sitten ne löytää sen yhteisen sävelen, ja periaatteessa kummastakin näistä puolesta. On niin, mutta on katsottu sama, niin kuin tiedätkö, romkomeissa sama, sama, että ensin tavataan, ja sitten erotaan, ja sitten taas lopussa niin. Lyödään hyttyä. Joo, mitä pidemmälle leffa etenee, niin sitten nämä joutuu enemmän Dale ja Brennan tavallaan yhteistyötä tekemään, että ne pärjää tuolla niiden elämässä. Haastavassa elämässä. Mutta kyllä tästä, niinku, jos semmoisia huippukohtia tästä pitää sanoa, niin kyllä tässä on muutamia niitä kohtauksia nimenomaan alkupuolella, kun puhutaan. Niin, se alku on selvästi vahvempi. Joo, alkupuoli on leffasta huomattavasti hauskempi mun mielestäkin, että se kun nämä asettuu saman katon alle ja ne viettää sen ekan yön siellä samassa kämpässä ja ne on samassa huoneessa, niin se... Joo, se on ehkä semmoinen, niin kuin, jos välivät tuota random pätkiä YouTubesta, niin se on se, niin kuin, se kohtaus, kun ne makaa niissä sängyissä siellä, puhuu toiseen, niin se on se, mitä eniten mä oon chiikailut sillä jälkikäteen. Joo, ja siinä on siis se, että kun ne muuttaa tämän Dalen, eli tämän John C. Reillyn faijan sinne taloon, niin nämä sitten Will Ferrell, se ei nyt oikein ole ihan innoissaan siitä, että tämä velipuoli tulee. Niin, joutuu jakaa huoneensa tämän toisen 40-vuotiaan äijän kanssa. Ja sitten se jotenkin heittää sen siitä, että this is a house of learned doctors. You're no doctor, you're just a big fat curly-headed fuck. Niin, you and your mom are hillbillies. Eikö se you and your mom are hillbillies. The only reason you're here, because me and my dad thought your mom was hot and we both liked to bang her. We put up with the retard in the meantime. Who's the retard? You! You don't say that! Joo, se on hauskimpia juttuja tää alkuhomma siellä. Niin, ja tässä muita hyviä juttuja. No, siis mua naurattaa aika kerralla se, niin, joka on mun mielestä itseasiassa tämän niin kuin, se MVP melkein loppaa sen niin aliarvostelun tyyppi, on Richard Jenkins siinä. Joo, tuolla, se faija esittää. Niin, isän roolissa niin, siinä alussa, kun tää Dale, niin John C. Reilly selittää sit, tästä naisesta ja sitten jotain siinä, tiedätkö mitä sä osaat paremmin kyllä imitoida sen. Ja sitten siinä lopussa se huutaa, shut the fuck up! Joo, se jotenkin, tommonen ihan pikku juttu, mutta sen delivery siinä niin naurattaa joka kerta. Siellä on mun mielestä muitakin hyviä juttuja, tiedätkö se, tai just delivery, mikä niin kuin, ei se, niin kuin, jos kirjoittaa paperille, niin ei se ole mitään niin hauskaa. Joo. Just se, että sille I don't give a fuck what you guys are doing, tai jotain sille. Yep. Se, niin kuin, se myy sen niin kuin lainin pikäisille. Joo, ja sit mun mielestä se on myös hauskaa jotenkin tässä, kun nämä sitten yrittää jotenkin. Tässä on vähän leffan aikana vähän tämä teema, että näiden nyt olisi vähän tarkoitus edes pikkasen koettaa itsenäistyä tai näin. Ja mun yksi suosikki juttu on se, kun ne on siellä työhaastattelussa ja sitten ne kysyy, että no ei kun ihme korporaatiossa tällainen, että ne kysyy siltä pomolta, että saadaanko me vähän haastella suosta? Sanoin, että joo, tämä on itse asiassa ihan hyvä tällainen virkistävä protokollan vaihdo. Sitten joo, voitte kysyä mitä tahansa. Sitten sit se John C. Reilly heittää se, että ihan tälle lonkalla tuli nyt vaan mieleen, että niin kuin, jos olisi sinä, sun vaimo Oprah tai Barbara Walters, fuck one, marry one, kill one, go. Tällaisia läppiä heittäisiin työhaastattelussa silleen. Mitä saa näissä seuraavassa työhaastattelussa, joskus vedän lonkaan? Joo, olisi kyllä varmaan näkemisenä. Joo, reaktioon. Jep. Sitten tässä on tietysti se kans, mikä on helvetin hauska, tämä musakohtaus. Joo, Boats and House. Boats and House, kun ne tekee sen musavideon ja sitten esiintyy siinä. Mun mielestä ehkä just se Boats and House-kohtauksen jälkeen... Niin, siis se on pieni semmoinen taso. Se vähän lähtee niinku siihen, että se yrittää... Niinku, jotenkin saada, että alkaa vähän lähestyä, että tämä homma pitää saada pakettiin ja jotenkin semmoinen. Mulla on monta kertaa ollut tässä, kun olen varmaan 5 kertaa katsonut, niin just tämä ehkä loppupuoli on ollut semmoinen, että mä oon niinku unohtanut aika paljon aina, mitä tässä tapahtuu. Joo, kyllä sen laulun niinku muistan sitten lopusta, just niinku se väli siinä. Niin. Joo, mutta kyllä ehkä tässä katselu tuli nyt vähän mietitty, että kyllähän tässä nyt ehkä enemmän ruvettiin, mä en ole ehkä ennen samalla tavalla pistänyt merkille, mutta kyllähän tässä niinku koitetaan vähän niinku alleviivata näitä teemoja myös siinä, että kun nämä niinku väkinäisesti alkaakin sitten niinku
itsenäistymään ja vähän niin kuin mukamas aikuistumaan, niin sitten siinä on se, että se... Niin, että älä ikinä menetä tätä sisäistä lastasi. Niin, tämmöistä. Vähän tämmöistä tematiikkaa tässä nyt ehkä vähän silleen koetettiin saada sitä. Ja just se, että tässä on niin kuin puhuttiin, eli sitten vähän lopussa tulee se ilmi, että miten tämä John C. Reillyn faija, niin mitä se niin kuin... Mistä se ehkä johtuu, että se on pitänyt sitä poikaa tällaisena niin kuin aikamiespoikana, että se ei ole itse saanut elää sitä lapsuutta tai jotain tämmöistä. Ihan silleen jees, mutta mun mielestä se, nyt kun taas mietin sitä, niin mun mielestä se tulee tässä leffassa ehkä asteen vähän liian myöhään. Mm. Tässä olisi pitänyt antaa vähän semmoisia murusia, että antaa niille vanhemmillekin jotenkin. Niin, tuossa tulee semmoinen täyskäännös siinä lopussa. Joo. Käännössä. Se tulee vähän niin kuin... Sit isältä just. Joo, liian paljon liian lyhyessä ajassa. Että se on vähän... Ja kun näiden vanhempien rooli tässä leffassa on kuitenkin olla vähän tämmöisiä straight maneja näin. Et musta se on vaan... just Jenkins Richard tai sen, niin se on just semmoinen straight man kuin voi olla. Siis mun mielestä tässä olisi jotenkin toiminut ehkä vähän paremmin, erilainen dynamiikka siinä mielessä, että tämä ei ehkä sovi, että nämä vanhemmat on straight man, koska se ei tunnu niin kuin... Se ei jotenkaan tunnu kauhean semmoiselta kolmiulotteiselta se, että niin kuin miten ne on... Miten ne on niin yllättyneitä melkein, että nämä käyttäytyy tai jotenkin... Niin, voisi silloin... olla vähän tuttuu, kun se koivuu tuossa. Niin, et, ja sitten myös se veli tehdään kanssa, tuon Will Ferrellin veli tehdään semmoiseksi kanssa tosi over the top -hahmoksi, joka välillä käy siellä semmoinen menestynyt bisnes. Se on ihan Adam Scott. Niin, mutta ehkä se olisi melkein pitänyt tehdä jotenkin niin, että ne vanhemmat olisi ihan yhtä outoja tyyppejä, mutta sitten se veli olisi tietysti se straight man, joka tulee vähän katsomaan. Niin, katsoa se meininkin, se on mitään helvettiä. niin, jotenkin se olisi ehkä ollut semmoinen niin toimivampi konsepti jotenkin, mutta tässä tehtiin toisella tapaa ja näin. Tässä vaan pitää vaan niin kuin hypätä mukaan, silleen vähän niin kuin sivuuttaa, että eihän tämä nyt tosi maailmassa. Niin. Mutta kyllä tässä on paljon siis sellaisia, että tämän just jaksaa katsoa tosi monta kertaa, mutta kyllä mäkin ehkä vähän sen oli, että kyllä ehkä tämä snadistin ehkä välillä vähän menettää joka katselulle. Että, ja sitten mun mielestä ehkä tässä meilläkin, koska tämä on tullut tämä leffa vuonna 2008 ja silloin me ollaan oltu tämän ikäisenä, kun ollaan ekan kerran nähty, niin siinä 18, siinä 19. Mä muistan tasatarkkaan, koska mä katson tämän ekan kerran, se oli joku vappuaatto, josta mä olin kipeänä kotona. Ja sitten toitte kaikki lähes johonkin ryyppäämään perus vappuun, josta mä olin vituttu sillä, että ei, nyt pitää olla himaa. Sitten mä kävin hakemaan jotain mättöä ja löysin tämän, ja sitten mä katson, tämän vaikuttaa lupaa. Nauroin vittu silmät päästäni, että oli niin hauskaa, sitten ei vituttanut yhtään enää niin paljon. Niin, ja sitten mä meikkaan, että tässä on kyllä myös se vähän, että kun tämä on tullut katsottua oikeassa iässä, sille, että me ollaan ollut periaatteessa sen ikäisen, että tässä on vähän niin kuin joutunut tekemään jo semmoista niin kuin aikuistumista siinä kohtaa, kun on tämän nähnyt. Niin, enemmän kuin nämä kaksi vitu urpaa. Niin, mutta silleen, että se on niin kuin, kuitenkin ne teemat ollut ajankohtaisia, joten siinä mielessä tämä on niin kuin jäänyt silleen. Niin kuin. Mutta nyt huomaa, että kun ne teemat ei ole ihan samalla tavalla ajankohtaisia itselle kuin silloin, kun tämän näki ekoja kertoja, niin siinä ei ole ehkä ihan samalla tavalla semmoista resonanssia siinä. Ja kyllä mulla on niin kuin lähes kaikkien komedian kohdalla muutenkin just sillä, että, niin kuin, että mitä enemmän niitä katsoo, niin sen niin kuin enemmän se menettää sitä tehoa tai se sillä, että... No mun mielestä on yksi poikkeus siihen. No yksi poikkeus on jo. Joo, mennään siihen. Siihen myöhemmin, mutta tässä on laitettavasti samoin. Niin, mutta kyllä mä silti tätä leffaa voisin ihan hyvin suositella siinä mielessä, että tämä on kuitenkin... Niillekin, jotka komedioista tykkää, mun mielestä on molempien näiden Will Ferrell ja John C. Reilly niin kuin ihan parhaimpia komedioita. Joo, samaa mieltä. Will Ferrell on ehkä mun lemppari. John C. Reillyltä musta ehkä se Walk Hard, Dewey Cox story on niin kuin kyllä samoilla linjoilla. Ehkä tää on vähän parempi, mutta kuitenkin. Me tuossa puhuttiin leffa-aika, mä luulin, että sä olit nähnyt sen, mutta sä et ollut, niin pitää ensi lainsettiin. Joo, sen mä haluan vielä tuosta nähdä. Ohjaaja toi, mikä sitä oli? Adam McKay. Sehän teki sitten myöhemmin esimerkiksi tuon Big Short. Joo, ja sitten se Vice. Ja. Joo. Että sillä aloitti komedialla ja sitten siirtyi. Onhan siinä vähän sellainen komedialinen otennassa myöhemmissäkin, mutta siis silleen ihan älykäs niin kuitenkin leffatekijä. Että. Ja kyllä sen näkee tuosta käsikirjoituksestakin, ettei se niin kuin, semmoista aika witty juttua kuitenkin siellä. Paikan, vaikka onkin tuommoista urpohuumoria. Niin. Mutta siis tämä urpohuumorikin on oikeasti aika sellainen vaikea laji tehdä. Joo, kyllä niin. Ja nimenomaan, että siitä on niin kuin, olla älykäs, että sä voit kirjoittaa se. Joo, ja siis tässä on just mun mielestä ja se, että miten se myös toimii, tässä on myös, että ne näyttelijät on tavallaan uskottavia siihen, miten siis ne esittää. Niin. Ja myös silleen, että niinku niistä näkee, että ne on kyllä ihan messistä tekemisessä. Tämä on niin kuin typecast Will Ferrell, että toihan nyt just sen perusrooleet esittää tämmöiset isoa vauvaa. Niin on. Tai
John C. Reilly ehkä, sehän on vähän enemmän noissa ihan draamaleffoissakin. Että joo. Hyvin, hyvin luonnistuu kyllä. Joo, mutta sillä on kuitenkin vähän tämmöinen sivupolku on melkein näin tästä niin. Turbo-komedia, mitä se tekee kans paljon. Että se on aika monipuolinen näyttö. Se on vaikka näyttääkin vähän samalta sille. Niin, niin, se jotenkin sopii molemmilla tuosta kikkaratukaria ja tälleen näin. Että onneksi tästä ei jatko-osaa ikinä tehty. Että ei varmaan joo, niin kuin toisin kuin esimerkiksi illan toisesta olevasta nuijasta ja tosi nuijasta. Tämä on ehkä tällaisena yksi kerta ihan jees tämä homma. Tähtiä varmaan mä heittäisin, kyllä mä sen 4 tähteä edelleen annan. Vahva nostalgia kyllä siinä taustalla painaa, mutta kuitenkin. Että mä olin silloin ensimmäisen katselun helpot 4.5, mutta nyt ehkä 4. Mulla varmaan vähän samoilla linjoilla tuossa suhteessa mennään. Onko sulla Step Brothersista vielä jotain, mitä haluaisit lisätä? Ei, ei, kyllä tuossa oli aika aina kaikki, mitä mielessä oli. Mennään mutta illan seuraavaan elokuvaan. Tätä mä oikeastaan aika innolla odottanut, eli Nuija ja tosi Nuija. Mä voisin sanoa ihan suoraan, että tää on mun lemppari komedialeffa ikinä. Sama. Että niin kuin ihan kirkas, ei tarvitse miettiä. Joo, ja siis niin esimerkiksi tää on siinä mielessäkin hauskaa tässä, kun video duunataan ja muuta, niin multakin on muutamia kertoja kysytty sitä, puhuisi näistä niinku ihan top lempileffoista ja mulla Nuija ja tosi Nuija menee sinne varmaan top 3 niin ihan parhaita leffoita, mitä on ikinä nähnyt. Olen nähnyt varmaan 20 kertaa ja naurattaa joka kerta ja tässä on paljon kaikkea mistä puhua, mutta ehkä se on, onko sulla mitään heittää vielä ennen katselua? Toi oli hyvä pohjustus, että ihan samalla fiiliksellä. Jatketaan juttua sitten, kun on leffa katsottu. Yes. Dirty! Ja sitten on katsottu Nuijaa tosi Nuijaa, eli Dumb and Dumber vuodelta 1994, Farrellin veljesten leffa, Jim Carrey ja Jeff Daniels pääosissa. Mitkä on päällimmäiset fiilikset nyt? No siis edelleen, nyt on itse asiassa kulunut kyllä siis todella monta vuotta, kun viimeksi on nähnyt, mutta siis vieläkin toimii ihan yhtä hyvin kuin aina ennenkin. Että on niin kuin, että kyllä, tässä ennen kuin leffa aloiteltiin, niin puhuttiin tuosta molempien lempikomedia, ja kyllähän tämä mullakin edelleen puolustaa paikkaansa. Kyllä tämä varmaan kattelukertana joku 15-20, varmaan jotain sillä tavalla. Mulla on yli 10 kyllä, mutta viime kerrasta tosiaan jo aikaa, että ne tuli vähän aikaisemmin. Joo. Kaikki, mutta siis ylipäätään niin kuin, että no, kuulostaa ehkä vähän silleen naurattavalta, kun elokuva Nuijaa tosi Nuijaa, mutta siis niin kuin, että yksi niin kuin rakkaimpia elokuvia ja tärkeimpiä elokuvia, niin kuin, ja että mikä niinku aikana niinku aloitti sen jonkin sortin leffaharrastuksen tai rakkauden niinku elokuvia kohtaan, niin oli, tämä oli yksi niistä, jolle jopa se ihan ensimmäinen. Mulla ihan sama ja edelleenkin ihan sellaisia niinku parhaiten aikaa kestäviä ja katseluita kestäviä leffoja, semmoinen, mikä paris kyllä aina nauraa. Ehkä nyt niille varmaan aika monille on Nuija ja tosi Nuija tuttu, mutta juonesta nyt varmaan voi sen verran sanoa, että nämä on kaksi tämmöistä jätkää, jotka asuu vähän hanttihommia tehden kaikkea ja sitten käy sitten tämmönen juttu, että Lloyd eli Jim Carreyn esittämä jätkä niin on limusiinikuskina vie Mary-nimisen muijan lentokentälle ja Mary sitten jättää sinne lentokentälle huomaa tai jättää niinku salkun ja Jim Carrey luulee, että se on vahingossa jäänyt sinne ja lähtee sitten tavallaan kaverukset sitten lähtee tämmöiselle pitkälle roadtripille viemään sitä salkua takaisin Marylle. Samsonite-laukkua. Niin, että se on niinku, Jim Carreyhän ihastuu hirveästi tähän Maryin tässä matkalla, tai siinä, jo siinä autokyydissä, kun hän vie sinne lentokentälle limusiinissa, mutta sitten sitten tämä matka on vähän tämmöinen roadtrippi sitten siihen, ja siinä tulee sitten pahiksi ja heidän peräänsä, ja siinä on monimutkaisempi juonikuvio sen takana, että miten se salkku. Ja nää, mitä siellä salkun sisällä on sun muuta, mutta periaatteessa, vaikka tässä on mun mielestä aika hyvin tämä itse tarinan nämä biitit ja muut menee tosi hyvin rakennettu, mutta mun mielestä varsinaisesti tässä on niin, niin hyvin kirjoitettu se runko, että tässä on niin tosi, periaatteessa ne herkulliset vitsit kuitenkin varastaa sen huomion, eikä se tarina itsessään tässä leffassa. Tosi silleen toimiva niin tarina on myös komediaksi. Niin kuin, että sopivan simppeli, mutta ei kuitenkaan myöskään liian simppeli, vaan tuollainen niin hyvä vehicle niin tuolle kaikelle niin urpoilulle, mitä tuossa sitten tapahtuu. On, ja siis kyllähän tuo vähän niin kuin kaikkia semmoisia road movie, ihan yksi semmoinen, tuntuu aina vähän olevan semmoinen keskeinen tematiikka, semmoinen jonkin sortin matkan tekeminen sitten niin fyysisesti ja ehkä jossain määrin henkisesti. Ja kyllä tässä niin kuin mun mielestä Nuija se tosiaan sekin, mikä
erottaa tämän tosi monista muista leffoista, muista vastaavista komedioista, on kyllä se, että niin kuin katselun aikana puhuttiin, että elokuva alussa on se kohtaus, mikä on vähän itse asiassa dramaattisesti tehty se, että Jim Carrey siinä sitten sanoi, että on kyllästynyt yksiolo ja kyllästynyt siihen, että aina kaikki on samanlaista ja muuta. Ja se on niin kuin hirveän hyvin rakennettu kohtaus. Se ei niin kuin wear out its welcome. Se ei ole sopivan lyhyt. Joo, mutta se niin kuin tosi hyvin establishoi sen, että minkä takia näistä hahmoista on myös hyvä tai kiva tykätä. Ja siinä on jonkin sortin tämmöinen. Joo, on tosi sympaattisia, niin kuin vaikka ihan idiootteja onkin, mutta niin. Tosi sympaattisia idiootteja. Just nimenomaan näin. Ja just nimenomaan ehkä tämä tämmöinen sydämellisyys tässä on huokunut ihan itselläkin siitä, että tämä on pikku jätkästä lähtien tykännyt. Ja tässäkin puhuttiin jonkin verran kanssa sitä, että kyllähän toi... Tässä on niinku eri jutuille ehkä vähän nauraa. Joo, se on mun mielestä niinku yksi hienouksia tämän leffa. Niinku, just skidinä nauroi ihan eri kohtaukselle kuin nyt tälle aikuisena. Tässä on niinku kaikille jotain. Että skidinä sä naurat sille ripuloinnille sun muu tämmöiselle perushölmäilylle ja sitten aikuisena niin, tai teinillä ja sitten jollekin tommoselle sanailulle ja hauskalle läpille. Mutta niinku toimii ihan kaiken ikäisille. Joo, ja paljon tässä on kyllä semmosia, niinku, tässä on jotenkin sellaisia, ehkä just kanssa, että kuinka tämän leffan parissa on kasvanut, niin se on kanssa jotenkin... Tähän on just nimenomaan vuosien varrella tuntunut saavan paljon uusia sävyjä. Mm. Ehkä se puoli, mikä mua nujesi tosi nujesi edelleen, niin kuin, mikä mun mielestä kestää hirveän hyvin aikaa ja mikä on tosi sympaattista ja mikä edelleen niin kuin, resonoi eniten on tämä tavallaan näiden niin kuin awkwardit jutut, mitä ne tulee johonkin tämmöiseen deittailuun ja kaikkeen muuhun. Ja se ei ole niin kaukana todellisuudesta. Ei se oikeastaan ehkä vähän silleen niin kuin liioteltu, mutta ei ihan hirveästi. Ei olekaan, mutta siinä on niin kuin paljon semmoisia juttuja. Esimerkiksi se leffa loppupuolella, kun Jim Carrey sit tapaa Marin ja sitten se on just sitä, että niin kuin, se niin kuin haluaa tunnustaa sille sen kaiken vuodatuksen. Se on jotenkin niin, kuin niin se ihastuksen pauloissa, että se ei niin kuin saa oikein tehtyä järkeä siitä. Ja se on jotenkin tosi inhimillistä ja samaistuttavaa mun mielestä. Ja sitten se just, miten se mokaa, että, niin kuin, että mä tunnen olevan niin koulupoika taas, että koulupoika, joka haluaisi kipeästi rakastaa. Make some sweet, sweet love. Sitten kun se muija tulee sieltä vessasta, niin sitten se on sillä, I desperately want to make love to a schoolboy. Ja siis ainakin, hei, mä ainakin nostan kädet pystyyn, olen ollut vähän vastaava. Joo, ne on sama. Eikä jokainen ole. Se just sen takia se on niin samaistuttavaa, kun jokainen on varmasti sekoilussa aloissa. Joo, joo. Ei nyt ehkä ihan yhtä pahasti kuin tossa. Mutta kuitenkin. Joo. Mutta itse elokuvasta, ehkä tietysti noita jotain hauskimpia kohtauksiahan tässä olisi niinku... Näitä on hirveän iso liuta. Niin joo, se ikäterveyskyttö on. Mutta niinku, mitä nyt tulee heti niin mieleen itselle on siis ainakin, no toi mikä äsken mainitsin, ja sitten tässä alkupuolella, kun se Jim Carrey menee sitä viemään sitä salkua ja menee niihin yhteen lentokoneterminaaliin ja sitten se yritetään pysäyttää se, että hei, et sä voi mennä, ja sulla on niinku auktoriteetti, ja sitten se vaan näyttää sitä korttia, että it's okay, I'm a limo driver, ja niinku, ei se mun kertomana niin hauska ole, mutta siitä elokuvassa se on Ja sitten mä omat suosikitystoi, millä me nauttiin nytkin tää lumipallo heittokohta. Se nauttaa joka kerta, kun sen näkee. Eli se niinku muija heittää sitä Harrya, eli Jeff Danielson, sillä lumipallolla. Ja sitten se ottaa vitumaista kuumaa ja ottaa lumipesu ja heittää ihan täysin. Se on aika kuvattomia silleen niinku kaukaa silleen wide shotina. Ja hirveä lataus. Joo, ja siis kaikki noin tommoset, mitä ne näkee siellä yhdessä gaassa, se yhden muijan kävelevä on, hyvännäköisen muijan kävelevä ohje. Sitten ne lainaa niistä uhrilampaiden Hannibal Lecter, ja sitten voisi syödä ton maksan fava-papuja ja Chiantin kanssa. Ja... Sitten gaakohtaisesti tuli mieleen, että meillä oli sillä aikanaan meillä kahdella, niin tämmöinen suunnitelma, että oltaisiin menty aikanaan vanhoihin tansseihin, about samalla pukeutuneen kuin nämä kaksi sankaria tässä leffassa, miekkaille, niin kepeillä. Se oli vähän sellainen ajatus. Sitten me pussied out ja ei sitten loput tehty sitä. Joo, eli ne just nämä gaala-asut, nämä oranssi ja vaaleisiin ne smokit, niin saisit ollut Jim Carrey ja olisit Jeff Daniels, että se olisi sopinut. Ehkä se olisi ollut kyllä ihan kova juttu duunata sekin. Hirveän makea tämä soundtrack. Tästä mä oon oppinut ehkä enemmän myöhemmillä katseluilla tykkää hirveästi. Tosi tällaisia ysäribiisejä, eikä oikeastaan yhtään mitään tunnettuja. Ei mitään sen tunnettuja. Eikä noin silleen ehkä yksittäin kuuntele silleen. Kävelet kadulla, niin että semmoista kuuntelet kuulokkeesta. Mutta tuossa leffan kontekstissa toimii tosi hyvin. Ja sitten se alkupuolella, kun
alkutekstit alkaa, niin mun mielestä se on esimerkiksi tosi hyvä tää Boom Shakalaka, Ticker Friend, tää tämmönen dancehall-tyyppinen. Joo, se pystää hyvä tunnan tai sille. Joo. Okei, tää on tän tyylinen lesson. Se on vähän semmonen rete-meininki siinä. Niin kuin, ja siis 90-luvullahan tehtiin aika paljonkin tämän tyylistä komediaa, että oli tämmöiset kaksi urpoa, Bill and Ted, Beavis ja Butthead, ja näitä oli hirveästi, mutta mun mielestä jotenkin tämä on kyllä ihan eri levelillä siinäkin suhteessa. Ihan eri tasolla muunkin mielestä. Ja sitten mun mielestä tossa, kun nyt mietin, kun tätä kattelin, niin tässä on myös se, että tämä on silleen tosi hyvin käsikirjoittu komedia, että periaatteessa kaikki nämä, niin kun esitellään joku uusi paikka, mihin mennään, tai joku uusi käänne juonessa, niin siinä on aina joku, miten se niinku kääntyykin sen niinku kohtauksen lopussa. Tämä on hirveän jouhevasti kerrottu. On, se tosi hyvin rytmitetty. Tässä ei ole sitä, mitä niinku esimerkiksi Step Brothersissakin on puhuttu. Tämä ei, niinku, tässä ei huono taso missään vaiheessa. Joo, tämä ei niinku lässähdä. Ei, tai... tämä alus loppuu niinku, ihan yhtä hauska. Ainoa, mikä nyt ehkä tuossa vähän leffan aikana puhuttiin, on tietysti, että me katsottiin tämä versio, missä lukee Uncut tuossa noin. Tämä on brittiläinen Blu-ray, mutta tämä Uncut on ehkä vähän, musta se on ehkä vähän huono sanavalinta kuvaamaan tätä leffaa, koska tämähän on vain ehkä enemmän niin kuin Extended Cut. Koska niin, tässä on käytännössä vain ne poistetut kohtaukset. Niin, tässä on poistettuja kohtauksia. Mä en tiedä, onko ihan kaikkia niin, poistettuja. Joo, mutta on niin suuri osa niistä. 6 minuuttia on kestoa enemmän kuin sillä normiversiolla, mitä on nähty. Ja oikeastaan mun mielestä me puhuttiin leffa-aikaista, että suurin osa näistä kohtauksista ei kyllä hirveästi puolustu niin, paikkaa. Oli ihan syystä reikattu. Et ne on sellaisia vähän turhia. Esimerkiksi ne puhuu jossain kohtaa siitä jostain vedonlyönnistä, mihin ei palata leffas ollenkaan. Ja vähän semmoisia niin ei mihinkään johtaa. Niin, niin kuin sanoit, niin vielä vitsit vähän liian pitkälle. Nimenomaan. Overstaysit, welcome. Esimerkiksi niitä oli pari juttu, mitkä tässä versiossa, jos ei ole leffaa ikinä nähnyt, niin tämä ehkä olisi se versio, mitä mä suosittelisin. Koska esimerkiksi se, kun se Harry saa sen ripulikohtauksen ja vääntää ne paskat, niin siinä on se yksi kuva ja se, että se, kun se Mary sit koputtaa, että hei, että mun pitää lähteä nyt jää sinne vaan paskantaa, niin niin sit se Harry on niinku kaatamassa, kun se vessanpönttö on vielä rikki, niin se kaataa niitä paskoja sieltä ikkunasta. Se oli mun mielestä vähän liian pitkälle viety. No, se on pari muutakin tollaista kohtausta. On, joo. Tai on vaan se, just se motellikohtaus. Niin, siellä. Se motellikohtaus, joo, mikä useimmissa versioissa ei siis ole nähty, mutta tässä se oli, tää oli eka kerta kun mä näin sen, että se oli tähän versioon kiinnitetty. Eli kun ne on siellä, menee sinne honeymoon-hotelliin. Ja sit on sydämenmuotoisessa Poreammeessa. Joo, sit se Jim Carrey kuuntelee sitä seinän takaa, kun jotkut muut ihmiset panee siellä ja sitten se on vaan se, että like, this is the life. Cold beer, hot tub and paper thin walls. Ja siitähän se lähtee. Eli... se on kyllä aika elämäänsä. Joo, joo, se on niin makea. Se on niin kuin just makeasti se kohtaus sitä näiden mielenmaisemaa, että se elämä on just sitä, se on sitä kaikista parasta elämää, kun pääsee kuuntelemaan kuin muut ihmiset harrastaa seksiä. Joo, että, kyllä. Mutta se on hirveän hyvin, siis se on, sitä oli ilo nähdä niinku kerrankin tosi itse leffassa mukana. Niin se oli ainoa, mikä mun mielestä noista niinku puolusti paikkaansa. Noista. Joo, et siinä mielessä ehkä, varsinkaan jos ei ole leffa ennenä, niin mä en ehkä tätä Uncut tai Extended niin, Cut. Mä en tiedä, onko tuossa Blu-raysta olemassa edes sitä normi. Ei ainakaan kovin helposti saatavilla. Okei, mä en osaa kyllä tuohon sanoa. DVD:stä varmaan pitäisi niinku. Se voi olla. En ole nyt ihan varma, mutta silloin kun mä metsästin tota aikanaan. Niin... mutta äsken puhuttiin leffa-aikana, noita versioerojahan tästä kyllä jonkin verran on. Et mä oon nähnyt tätä sieltä suomalaiselta muistaakseni Warneri VHS:ltä, niin siinä on esimerkiksi leikattu pois se kohtaus. Mulla on se sama. Ne meksikolaiset otetaan mukaan siihen liftauskyytiin. Niin sitten ne jatkaa sitä Mockingbird-laulua, mikä oli tässä versiossa. Ja se oli myös jälleen niitä vitsejä, mitkä on vähän turhan pitkälle menetetty sitten näissä näin. Mutta hirveän rakas leffa. Tuun varmasti ainakin itse kattelee tota jatkossa edelleen. Ja loistavat noin casting-valinnat. Jim Carrey paras komediarooli. Kyllä, munkin mielestä. Kaasin, vaikka on paljon muitakin komedioita tehnyt. Mutta... on munkin mielestä. Ja näiden kahden kemia toimii hirveän hyvin. Myös se kohtaus, just tämä dramaattinen kohtaus leffa alkupuolella. Mun mielestä se on esimerkiksi Jim Carreyltä vakuuttavampi draamasuoritus kuin vaikka Man on the Moon tai... Eternal Sunshine of Spot. Siitä on hirveän kauan, kun mä oon nähnyt, en osaa verrata, mutta siis siinä on niinku se... on siinäkin hyvä kyllä. Joo, mutta siinä hirveän hyvin toimii. Ja Jeff Daniels on enemmän ihan draamanäyttelijä kuin...
Niin on, niin on, mutta se toimii tässä. Joo, todella hyvin. Ja sitten tässä on hirveän hyvin kaikkia niin kuin pikkurooleja myötenkin kästätty näitä. Mm. On esimerkiksi se kyttä ja juulasta kustaa. Ja sitten se Seabass, se öykkäri sieltä yhdestä ravintolasta. Kikisääs Seabass. Se on myös niitä, niitä legendaarisia laineja. Se, se on vaikka silleen, niin kuin, ei nyt kovin kekseliäs laine, mutta se on yksi nyt, mitä on ehkä silleen niin kuoltanut eniten. Joo, kikisääs Seabass. Joo. Onkohan noita muita? No joo, kyllähän tota noin niin... Kyllähän näitä riittäisi vaikka koko iltaan miettiä näitä, mutta tota, en mä tiedä, mä en pysty muuta kuin 5 tähteä heittämään. Joo, se on nuija, tosi nuija. Niin kirkkaan 5 tähteä. Se pitäisi vielä muuten sanoa, että mehän käytiin aikana katsoa tästä se jutunpaska jatko-osa silloin leffateatterissa. Joo, joo. Ja varmaan vieläkin yksi huonompi leffa, mitä mä oon leffateatterissa nähnyt. Sama juttu, sama juttu. Niin, niin siinä ei nyt mennä siihen sen epäkään, kun se ei ansaitse tota hirveästi puhetta, mutta se, että siinä se tota... Tässä ei ole semmoista ilkeämielistä huumoria, joka olisi niinku ollenkaan, ei, mitä ei. Se oli täynnä. Niin se, ei, silloin nämä hahmot eivät ole siinä enää ollenkaan samanlaisessa niinku sympaattisessa semmoisessa sydämellisessä valossa. Se, niinku, se pila, plus oli nyt muutenkin huonosti kirjoitettu, mutta se, niinku, se koko niinku perusidean tässä niinku vesitti jo sillä. Mä oon tosta ihan samaa mieltä ja sittenhän tässä kuriositeettina voi mainita, että 2000-luvun alussahan tuli semmoinen prequel-leffa. Mä oon nähnyt ja se on jotenkin tosi vasten. Se on vähän niinku semmoista niinku... siinä on, se on niinku semmoista huonointa mahdollista, semmoista 2000-luvun alun teinikomedia-huumoria. Joo, olen kuvitellut. Ja ei mun mielestä ole niinku tonaalisesti lainkaan linjassa tämän, mitä nuija ja tosi nuija. Et siinäkin on, tässä on niinku 2 esimerkkiä periaatteessa jälkeen, miten tämä elokuva on mun mielestä väärin ymmärretty, se, mihin se huumori perustuu. Ja periaatteessa on mun mielestä siihen tykättävyyteen ja samaistuttavuuteen näissä. Monissa kohtauksissa mä väitän, että tässä on paljonkin semmoisia juttuja, mitkä aika pitkälle on viety, mutta ne vois periaatteessa kyllä, tosi elämässä tapahtua. Että... Jotenkin ankkuroitu kuitenkin vielä tosi elämä. Joo, juuri näin. Mutta ei kai oikeastaan, onko sulla vielä lisättävää nuijaa ja tosi nuijaa? No ei muuta, että jos joku nyt tätä ei ole nähnyt, niin kattokaa nyt ihmeessä. Että niin kuin, että... Mun lempparikomedia. Joo, kyllä. Sama. Ja voi olla, että pitää paikkaa. En usko, että ikinä, ainakaan mun kirjoissa kyllä. Tullaan ohittamaan lempparikomediasta tätä. Kyllä, kyllä. Mutsi kertoi, että se on käynyt katsoa tämän tuota leffateatterissa, kun se tuli. Ja se sanoi, että se ei ollut, ei ollut koskaan sitä ennen eikä sen jälkeen nähnyt elokuvateatterissa nauhoittaisi niin paljon. Faija sanoi ihan samaa, että aikanaan, kun oli käynyt katsoa tämän leffateatterista. Ei ole ikinä ollut niin paljon nauruussia. Joo. Ei kai siihen oikeastaan paremmin voisi videota lopettaa. Kiitos kattelusta ja palataan taas ensi videon parissa. Moro.